Tässä videolla näkyy malli, kuinka ammutaan auto. 1, 2, 3. Minulla on siis nyt AK-47 tässä minun käytettävissäni. Nyt minä noin. Ja nyt sitten on vuorossa granaatti. Räjähtäisiköhän se siitä autosta. Nyt seuraavaksi hoitelevissani on Eetu! Hei kaikki! Mitä kuuluu? Huonoa, minut ammutaan! Mitä kävi? Heitä granaatti! Haluan räjäyttää pääni! Se oli suoraan päähän. Seuraavaksi minä ammun siilin. Se on kuolematon! Se siitä siilistä. Sitten viattoman näköinen keittiö räjähtää.